Arvoisa rouva Lehtomäki, vastaanottakaa sydämelliset onnittelut johtamanne seuran 70-vuotisjuhlan johdosta. Venäjän ja Suomen välisten suhteiden koko nykyhistoria liittyy erottamattomasti seuran toimintaan. On vaikeaa yliarvioida sen panosta hyvien naapurisuhteiden ja molempia osapuolia hyödyttävän yhteistyön rakentamiseen maittemme välille sotien jälkeisenä aikana. Allekirjoittanut Venäjän federaation presidentti Vladimir Putin. Pääministeri Alexander Stubb, nimesi pääministerin haastattelutunnilla kolme keskustalaista poliitikkoa, jotka ovat hänen mukaansa olleet viemässä Suomea jonnekin harmaalle vyöhykkeelle, Venäjän etupiirin ja läntisten liberaalien demokraattisten maiden välimaastoon. Väyrysen ja keskustakonkari Seppo Kääriäisen lisäksi Stubb nimesi harmaan vyöhykkeen haikailijaksi Suomi-Neuvostoliittoseuran puheenjohtajan Paula Lehtomäen. Paula Lehtomäki on toistuvasti arvostellut Suomen hallitusta sen Venäjä-politiikasta. Nyt Lehtomäki puolustautui väittämällä, että Stubb olisi irtautunut Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan peruslinjasta, koska hän kannattaa Suomen NATO-jäsenyyttä. Stubbin teesi on, että keskustan linja, jossa Suomi irrottautuisi EU:n yhteisestä rintamasta rakentamalla kahdenvälisiä erillisiä suhteita Venäjään, on väärä. Lehtomäki taas tuntuu vihjaavan, että tiiviimmästä kytkeytymisestä läntisiin järjestelmiin ei saisi puhua lainkaan, vaikka pääministeri Stubb on toistuvasti vuosien varrella kertonut oman linjansa. Tässä on iso ero. Sillä totta kai Lehtomäellä ja kumppaneilla on oikeus vaatia vaikka Suomen liittämistä uudelleen YYA-sopimukseen. Lehtomäen YYA-joukkion linja on vain yksinkertaisesti väärä. Miksi ihmeessä haluaisimme nyt vapaaehtoisesti luovuttaa omaa poliittista liikkumatilaamme nöyristelemällä itäänpäin? Ei. Meidän ei pidä enää palata sellaisiin synkkiin mustiin aikoihin, jolloin Tehtaankadulla hyväksyttiin Suomen hallitusten kokoonpano ja opportunistit kilpailivat siitä, kuka on Neuvostoliiton paras ystävä. Jos nyt sanotaan, että ei ole aika keskustella NATOsta, Neuvostoliitto tosiasiallisesti vaikuttaa jo Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittisiin ratkaisuihin. Politiikan teko pelkoon perustuen ei lisää turvallisuutta, eikä se ole vakaalla pohjalla. Suomen paikka on mielestäni lännessä, Suomen paikka on NATOssa. Haastan kaikki tulevien eduskuntavaalien ehdokkaat kertomaan reilusti julkisesti, millä kannalla on. Onko Suomen paikka YYA:ssa vai onko Suomen paikka NATOssa? Lopuksi haluan toivottaa kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Erityisesti Paula Lehtomäelle. Dasvidaniya.